Esimerkiksi haluan tietää, että mitä toimitusjohtaja miettii tästä uutuudesta. No, tosi iloisen mieli. Kun meidän porukka pääsi ajamaan tätä, niin harvoin tulee sellaisia riemunkiljahduksia. Ja kun on kuullut ensimmäiset palautteet tuolta meidän jälleenmyyjiltä, kun ensimmäiset demo-autot meni sinne, niin tällaisia hetkiä kuitenkin on aika harvoin näissä, että uutuudet herättää niin kuin paatuleita ammattilaisia sellaisia iloa. Mikä on mielestäsi se niin kuin suurin syy siihen tässä tuotteessa, miksi niitä ilonkiljahduksia tuli sitten tämän tuotteen kanssa? No, tietysti yksi on, että Citroen on menestynyt aina tämän koko luokan niin kuin edustus ja perheautoissa äärimmäisen hyvin. Ja meillä on ollut nyt hetki, että ei ole ollut tuotetta tähän segmenttiin. Toinen on, että tähän niin sanottuun niin mainstreamiin, useimpien saavutettavissa olevaan hintaluokkaan ja tähän kokoluokkaan ei käytännössä tule enää oikein uutuuksia. Ja monet autovalmistajat vetäytyy tästä. Ja Citroen on niin kuin siinä sitkeästi ollut kehittämässä tätä autoluokkaa. Tämä kehittäminen onkin tärkeä sana, nimittäin toi tuossa omassa esityksessäsi lehdistötilaisuuden siinä esityksessä esille sen, että tässä on tavoitteena niin palvella aika monenlaisia segmenttejä, ennen kaikkea kun yhdistää yhteen autoon, oikeastaan kolme autoa. Kerro vähän tästä konseptista. Niin mä näen sen niin kuin, tämmöisenä enemmänkin niin kuin automaailman evoluutiona ja se lähtee siitä, että oltiin niin kuin tyytyväisiä pikkuautoihin, sitten tuli iso sedan ja se oli se tavoiteltava ja vastasi kaikkiin tarpeisiin, siirryttiin farmareihin, enemmän tavaraa, enemmän tilaa, jonka jälkeen tuli SUV, katumaasturit, jossa se tila yhdistyy siihen, että on helppo nousta istumaan tai käytännössä laskeutua istumaan ilman, että mennään matalalle, turvallisuuden tunne. Ja nyt 2020-luvun ihminen ajattelee ympäristöä ja päästöjä. Tarvitaan enemmän aerodynamiikkaa, virtaviivaisempia muotoja, tarkoittaa siis matalampia päästöjä. Mutta ei haluta luopua tilasta eikä siitä korkealla istumisesta ja turvallisuudesta ja siitä mukavuudesta ennen kaikkea. Ja niin siinä mielessä CV-Sax on niin tämän autojen evoluution viimeisin steppi. No, minkälaisia tavoitteita, jos se oli kanssa sellainen, joka varmaan veikkaa, että aika moni katsojakin alkaa miettiä, että hetkinen, että Mondeo on poistumassa ja on monia muita niin kuin D-segmentin autoja poistumassa ja katumaasturit tulee tilanne, että tämä onkin niin kuin ihan toisenlainen konsepti, niin minkälaisia lukuja, paljonko te haluatte myydä näitä vuosittain? No, me ollaan maltillisia, että me puhutaan joistain sadoista vuosimyynnissä. Mutta nyt tullaan näkemään, miten asiakkaat ottaa sen vastaan. Meillä on ennakkotilauksia. Itse asiassa on yllättävän hyvä määrä ilman, että kukaan on nähnyt tuota autoa aikaisemmin. Jännityksellä odotan. Meillä on myös niin kuin harvinainen tilanne, varsinkin tässä maailman ajassa, että meillä on näitä autoja heti toimitukseen. Eli meillä on hyvä määrä autoja niin, että asiakkaat saa vielä vaikka muutamien viikkojen toimitusajan autona jo. Se on muuten aika huikeeta, koska todella se on melkein, voi sanoa, että päivittäin niin tulee uutisointia siitä, että hinnat nousee ja tuotteita ei ole, niin nyt niin kuin on mahdollista saada sitä. Joo, ja täytyy alleviivata, että ennen kaikkea nopeaseen toimitukseen on rutkasti myös ladattavaa hybridiä. Se on se kuuma juttu, että yleensäkin ladattavat autot kiinnostaa. No, jos pitäisi summata C5X kolmeen pointtiin, niin minkä takia kannattaa tätä autoa harkita? No, ensinnäkin tilankäyttö. Tässä yhdistyy niin kuin se farmarin SUV:n tilat. Takapenkille mahtuu isokokoiset matkustajat ja vielä isokokoisen kuskin taakse. Et helposti 185-190 senttinen kuljettaja ja samankokoinen matkustaja takana. Peräkontissa runsas tila, koska tuo koko kontti aukeaa. Tilankäyttö, se on yksi. Toinen on mukavuus. Ollaan korkeammalla kuin niin sanotusti normaalissa sedan tai henkilöautossa ja saadaan se sama efekti muuhun liikenteeseen nähden kuin katumaastureissa ja SUVissa. Istutaan korkealla, mukavuusistuimet ja äänimaailma, selkeästi tämän luokan hiljaisin auto, mitä on tarjolla. Ja sitten kolmas teknologia, erittäin kattavat varusteet. Meillä on Launchenissa mallissa käytännössä kaikki, mitä tuohon autoon voi saada vakiona, tuulella siihen istuvasta laajasta hudinäytöstä, alkaen mukautuvaa vakionopeuden säädintä ja niin poispäin.
ja tietenkin teknologiassa tärkeä ladattava hybridi, lähes 60 kilometrin sähköinen autonomia ja iso onboard laturi, mikä ei ole itsestäänselvyys ladattavissa hybrideissä tänä päivänä. Kaikki on vakio. Ja iso, muistaakseni oli 7.4. joo, just. Hyvä. No mutta sitten vielä muutama sana Citroenin viime vuosista. No tämän viime vuodesta 2021 on kiva kuulla vähän, että miten se meni ja minkälainen vuosi on ollut sitten tämä alku tässä vuonna 2022. No nämä kaksi viime vuottahan, niin kaikki tietää, ne on aika turbulenttisia ja mielenkiintoisia aikoja. Ja jo sieltä 2020 keväästä, niin me ollaan Citroenille onnistuttu pitämään asemamme ja itse asiassa kehittämään meidän markkinaosuutta. Me lähdetään nyt tähän jälkimmäiseen vuosipuoliskoon 2022 niin korkeammalla tilauskannalla kuin Citroenilla on ollut ainakaan 10 vuoteen. Eli mä oon tosi iloisia siitä. Ja se laajentuminen on tapahtunut sillä tavalla, että Citroenissa, jos aikaisemmin oltiin hetken aikaa niin kuin pikkuautojen toimittaja, niin nyt me myydään laajasti koko meidän mallistoa. Yksi highlight voisi nostaa, että Citroen on selkeä ykkönen sähköisissä pakettiautoissa ja kyllä me se positio tullaan pitämään ja tulee sieltä, että tuote on todella kunnossa ja me satsattiin siihen jo hyvissä ajoin ja meillä on tarjolla kaksi eri kokoluokkaa ja sähköisiä pakettiautoja. Hyvä, kiitoksia haastattelusta. Kiitos.